No niin Lari, voitto taskussa, että kuinka päivä meni? No ihan hyvin, ekas erässä meillä oli vähän vaikeuksia, mutta laitettiin vähän erilaista pyöräasetusta ja toka erä oli tosi hyvä. Oikein nautti ajamisesta. Kert sanoi, että toisessa erässä sä sanoit, että kätet väsyy, että oliko se pyörästä? Ei käsi ei väsy, vaan menee tunnottomaksi. Että tärinä vie niin kuin se tunnottomaksi. Sitten vähän ravistelin ja aina sai kierrokseksi hyvin. Ja sellainen pieni ongelma. Ei iso. No, kuinka se tilanne syntyi, että suomalainen tuli nyt virallisen korvimieheksi? No aika helpolla, että Kert kysyi ja mä suostuin. No, sä olet ajanut Virossa aiemminkin veljen kanssa monta kilpailua, että sulla on vähän tietoa, minkälaiset nopeukset meillä on. Joo kyllä, ja tykkään käydä Eestissä ajaa kilpaa. Että täällä on aina hyvät kilpailut ja paljon katsojia, niin on mukava tulla aina. Kuinka Suomessa on tämä sivari hetkellä? No vähän on hiljentynyt, että semmoinen 8 pyörää on SMissä. Mutta on siellä muutama nuori pari, että se on ihan hyvä juttu. Oletko sä reenaamassa niitä vai itse vai? Välillä käy jeesaa ja sitten niin kuin ajamisvinkkejä yritän antaa. No nyt Kert on sun uusi ajaja, että oletko sä saanut häneltä vinkkejä ja mitä sä olet hänellä annanut? No sille ei vinkkejä, mutta ollaan aika hyvin niin kuin osuttu yhteen ajamisen kanssa. Että niin kuin tuntuu, että homma toimii tosi hyvin ja ei niin kuin vinkkejä, vaan mietitään aina linjoja. Nyt ei olla pyörän päällä, ei ole nyrkkeilyä. Ei ole ollut. Ja sitten varikolla puhutte englannia, viroa, suomea vai kaikkea läpisikin? Kaikki sekasi. Homma peli toimii. Totta kai. Hyvä on, että tsemppiä Langelle, että se tuolla teillä on mestaruus. Ihan hyvä mahdollisuus tulla Viron mestaruksi. Joo, kiitoksia.